Otetaan taas lyhyt puttihaaste. 7 metristä 10 puttia, 5 niistä normaalisti silleen, että oikea jalka edellä ja 5 haaraputtia. Kerro kommenteissa nyt, että kuinka monta mä saan noista 10 sisään. Kolme kautta viis, sit haaraputti. Lopputulos 7/10. Vähän yllätti, että haaraputit meni paremmin, koska mä puttaan tuolla toisella tyylillä yleensä. Pistä ihmeen itsekin testiin tää haaste ja kerro kommenteissa, että mikä oli sun tulos.